Pamela Krippe, Ekosta sydämeen osa 3. Vanhasta itsestä irti päästäminen. Siirtyminen ekopohjaisesta tietoisuudesta sydänpohjaiseen tietoisuuteen etenee 4 vaiheen kautta. Puhumme nyt 3. vaiheesta. Mutta ennen sitä haluamme korostaa, että siirtymävaihe ei etene suoraan ja lineaarisesti. On hetkiä, jolloin palaat takaisin vaiheeseen, jonka jätit jo taaksesi. Tällainen palautuma saattaa myöhemmin viedä sinua pitkän askeleen eteenpäin, joten kiertotiet saattavat osoittautua oikoteiksi. Jokaisen sielun henkinen polku on myös ainutlaatuinen ja yksilöllinen. Niinpä tämä 4 vaiheen kaavio tulisi käsittää 1 tavaksi korostaa eräitä prosessin käännekohtia. Kaaviot ja luokat ovat vain välineitä, joilla tuodaan näkyviin todellisuus, jota ei voida siepata mielellä, mentaalisella osalla sinua. Kun olet hyväksynyt sisäiset haavasi, ja parantanut tietoisuutesi traumoja kokeneet osat, kuten olemme kuvanneet edellisessä osassa, energiasi muuttuu. Olet päästämässä vanhasta itsestäsi irti. Olet tekemässä tilaa täysin erilaiselle olemisen ja kokemisen tavalle. Tässä osassa haluamme selittää, mitä tapahtuu energiatasolla päästäessäsi ekokeskeisestä tietoisuudesta irti. Siirtyessäsi ekon hallinnasta sydänpohjaiseen tietoisuuteen tapahtuu energiatasolla sellaista, että sydänsakra menee tahdon eli 3. sakran edelle. Sakrat ovat pyöriviä energiakehiä, joita on pitkin selkärankaa. Kaikki energiakeskukset liittyvät tiettyihin elämän teemoihin, esimerkiksi henkisyyteen, kruunsakra, kommunikointiin, kurkkusakra, tai tunnetiloihin, sakraalisakra. Sakrat ovat jossain määrin osa aineellista todellisuutta, koska ne liittyvät tiettyihin kohtiin kehoa. Mutta niitä ei voi silmällä nähdä, joten voitaisiin sanoa, että ne ovat hengen ja aineen välimaastossa. Ne muodostavat sillan. Ne muodostavat sisäänpääsykohdan hengelle, sielutietoisuudellesi, jolloin se voi ottaa fyysisen muodon ja luoda niitä asioita, joita elämässäsi tapahtuu. Keskellä rintaa sijaitseva sydänsakra on varsinainen rakkauden ja ykseyden energian tyyssija. Sydämen energiat yhdistävät ja harmonisoivat. Kun kiinnität hetkeksi huomiota tähän keskukseen, saatat tuntea lämpöä, tai jotakin avautuvan. Ellet tunne mitään, anna olla ja yritä ehkä joku toinen kerta. Sydämen alla olevan sakran nimi on solar plexus ja se sijaitsee lähellä vatsaa. Se on tahdon tyyssija. Tämä keskus keskittää energiasi fyysiseen todellisuuteen. Siksi se sakrana liittyy luovuuteen, elinvoimaisuuteen, kunnianhimoon ja henkilökohtaiseen voimaan. Ego ja tahto liittyvät läheisesti yhteen. Tahdon avulla pystyt keskittymään johonkin, joko ulkoiseen tai sisäiseen. Se, mitä haluat ja mitä toivot, vaikuttaa suuresti havaintoihisi, sekä itsesi että toisten todellisuudesta. Usein pelko sekoittuu toiveisiisi. Usein haluat jotakin, koska tunnet tarvitsevasi sitä. Pohjalla on puutteen tunne. Koska monissa toiveissasi on läsnä pelkoa, solar plexus saa usein käyttövoimaa ekon energialta. Eko nimenomaan ilmaisee itseään solar plexuksen kautta. Tahdon avustuksella eko kirjaimellisesti asettaa paineita todellisuudelle.
Todellisuus on puristettava siihen, mitä ego haluaa sinun uskovan. Ekon toiminta pohjautuu perusolettamuksiin siitä, kuinka todellisuus toimii, ja ne ovat kaikki pelkoon perustuvia. Ego esittää sinulle erittäin valikoivan kuvan todellisuudesta, koska sen näkökantaa värittävät ennakkoluulot sen omista tarpeista ja peloista. Sen on myös arvosteltava kaikkea, mitä se huomaa. Asioiden pelkälle merkille panemiselle ei ole tilaa. Kaikki on jaettava luokkiin ja leimattava oikeaksi tai vääräksi. Kun elät sydämestä käsin, ei ole mitään kiinteitä uskomuksia, joiden mukaan tulkitset tai arvotat tosiasioita. Sinulla ei ole enää vahvaa vakaumusta mistään. Sinusta on tullut enemmänkin tarkkailija. Lykkäät ongelmien moraalisia arviointeja, koska tunnet, ettet ehkä ole ymmärtänyt kaikkea, mitä jostakin tilanteesta on ymmärrettävissä. Arvosteluihin liittyy aina jotakin määrättyä, mutta sydän ei ole kiinnostunut määritelmistä. Se yrittää aina ylittää sen, mikä näyttää määrätyltä ja määritellyltä. Sydän on avoin, tutkiva ja valmis tutkimaan uudelleen, valmis antamaan anteeksi. Kun käytät ekokeskeistä tahdon voimaa, voit tuntea solarplexuksen sakraan kohdistuvaa vetoa. Kun käytät tahtoasi tällä tavoin, se on energinen tapahtuma, jonka voit halutessasi tiedostaa tietoisesti. Aina kun sinulla on tämä vetämisen tunne, jota säestää vahva halu hoitaa asiat omalla tavallasi, yrität muokata todellisuutta toiveittesi mukaan. Yrität pakottaa uskomuksesi todellisuuteen. Kun toimit sydämestä käsin, menet asioiden virran mukana siten, kun ne eteen tulevat. Et työnnä, etkä pakota. Jos teet kovasti töitä saadaksesi jotakin ja epäonnistut tavoitteidesi saavuttamisessa kerta toisensa jälkeen, kysy itseltäsi, mistä sakrasta, mistä energiakeskuksesta olet tekemässä sitä. Voit myös virittäytyä sydämeesi ja kysyä, miksi tämä asia ei toimi tai miksi siihen on käytettävä niin paljon energiaa. Yrität usein saada tiettyjä päämääriä toteutumaan menemättä aidosti sisäänpäin ja tarkistamatta sydämeltäsi, onko tämä todella sellaista, joka palvelee sinua sisäisellä polullasi viisauteen ja luovuuteen. Siis vaikka tavoitteesi edustavatkin syvällä sydämessä tunnettavia toiveita, sinulla saattaa olla epärealistisia odotuksia aika kehyksestä, jossa asiat tulevat tapahtumaan. Saatat olla aikajanalla, joka ei ole sydämestä, vaan henkilökohtaisesta tahdosta. Kaikille asioille on luonnollinen rytminsä, eikä se välttämättä kulje mielesi mukaiseen tahtiin. Tavoitteidesi toteuttaminen vaatii, että energiaa on siirrettävä. Energian siirrot vievät usein enemmän aikaa kuin odotat tai toivot. Itse asiassa energian siirrot eivät ole muuta kuin sinä muuttumassa. Kun olet saavuttanut päämääräsi, sinä et ole enää sinä. Sinusta on tullut laajentunut versio nykyisestä itsestäsi, ja sinussa on nyt enemmän viisautta, enemmän rakkautta ja enemmän sisäistä voimaa. Päämääriesi täyttymiseen kuluva aika on se aika, joka kuluu, kun muutat tietoisuuttasi siten, että toivomasi todellisuus voi saapua nykyiseen todellisuuteesi.
joten jos haluat nopeuttaa asioita, keskity itseesi, äläkä niin paljon todellisuuteen. Usein sinun on jopa annettava tavoitteidesi mennä ollaksesi avoin vastaanottamaan. Tämä kuulostaa paradoksaaliselta. Mutta itse asiassa me vain sanomme, että sinun on täysin hyväksyttävä nykyinen todellisuutesi ennen kuin voit astua eteenpäin uuteen. Jos et hyväksy nykyistä todellisuuttasi ja pidä tiukasti kiinni tavoitteistasi, et pääse eteenpäin. Mikään ei poistu todellisuudestasi ennen kuin rakastat sitä. Rakastaminen on yhtä kuin vapaaksi laskeminen. Ellet aidosti syleile nykyistä todellisuuttasi ja hyväksy sitä omaksi luomukseksesi, se ei voi jättää sinua, koska olet kieltämässä osaa itsestäsi. Olet sanomassa ei sille osalle sinua, joka on luonut tämän todellisuuden sinua varten. Haluaisit leikata tämän ei-toivotun osan itsestäsi ja siirtyä eteenpäin. Mutta et voi luoda rakastavampaa todellisuutta itse inhosta. Et voi tahtoa itseäsi uuteen todellisuuteen työntämällä ei-toivotut osat syrjään. Tässä tahdonvoima ei palvele sinua. Sinun on pyrittävä kosketuksiin sydämesi kanssa. Ymmärryksen ja hyväksynnän energiat ovat uuden ja täyteläisen todellisuuden todellisia rakennuspalikoita. Kun olet vuorovaikutuksessa todellisuuden kanssa sydämestä käsin, anna todellisuuden olla. Et yritä muuttaa sitä. Sinä vain yksinkertaisesti ja huolellisesti panet merkille, mitä on. Kun sydämestä tulee olemuksesi talouden hoitaja, tahdon keskus, solar plexus, seuraa sen mukana. Egoa, eli tahdonvoimaa, ei eliminoida, koska se luonnostaan palvelee kääntämällä energiaa tietoisuuden tasolta fyysisen todellisuuden tasolle. Kun sydän ohjaa tätä kääntämistä tai ilmenemistä, tahdon energia luo ja virtaa vaivattomasti. Työntämistä tai pakottamista ei ole mukana. Juuri silloin tapahtuu synkronismia, merkittäviä tapahtumien yhteen sattumia, jotka suuresti parantavat tavoitteidesi toteutumista. Sinusta näyttää ihmeelliseltä, kun asiat käyvät yhteen sillä tavoin. Itse asiassa tätä tapahtuu kaiken aikaa luodessasi sydämestä käsin. Vaivattomuus on sydämestä luomisen tuntomerkki. Todellisuuden luominen sydämestä käsin. Aito luovuus ei perustu päättäväisyyteen ja vahvaan tahtoon, vaan avoimeen sydämeen. Avoimena sekä vastaanottavaisena uudelle ja tuntemattomalle oleminen on ehdottoman tärkeää todellisena luojana olemiselle. Yksi avainkohta aitoon luovuuteen on siten kyky olla tekemättä mitään. Pidättyä tekemästä, korjaamasta, keskittymästä. Se on kykyä asettaa tietoisuutesi puhtaasti vastaanottavaan, mutta valppaaseen olotilaan. Vain ei tietämällä, pitämällä asiat avoinna, voit antaa tilaa jollekin uudelle saapua todellisuuteesi. Tämä on päinvastoin kuin mitä suurin osa New Age-kirjallisuudesta sanoo oman todellisuuden luomisesta. On totta, että olet koko ajan luomassa omaa todellisuuttasi. Tietoisuutesi on luovaa, tiedostitpa sen tai et. Mutta kun haluat luoda todellisuuttasi tietoisesti, kuten monet kirjat ja terapiat opettavat tekemään, on tärkeää ymmärtää,
että voimakkain luomisen muoto ei perustu tahtoon, aktiivisena olemiseen, vaan itsensä tiedostamiseen, vastaanottavaisena olemiseen. Kaikki aineellisen maailman muutokset, esimerkiksi työssä, ihmissuhteissa tai ympäristössä, ovat heijastusta sisäisen tason muutoksista. Vasta kun sisäiset muuntumisprosessit ovat valmiita, aineellinen todellisuus voi vastata peilaamallani sinulle takaisin elämässäsi muuttuvien olosuhteiden kautta. Kun yrität luoda tahdon avulla, esimerkiksi keskittymällä päämääriisi tai visualisoimalla niitä kaiken aikaa, sinä jätät huomiotta sisäisen muuntumisen, joka on muutoksen todellinen edellytys. Olet luomassa keinotekoisella tavalla ja olet tuomittu pettymään. Et ole luomassa sielusi pohjasta. Sielu puhuu sinulle hiljaisuuden hetkellä. Kuuntelet aidosti sen ääntä, kun et tiedä enää. Usein sielu puhuu hyvin selvästi silloin, kun annat periksi ja heität pyyhkeen kehään. Silloin kun annat periksi ja luovut toivosta, silloin sinä avaudut uudelle. Vapautat kaikki odotuksesi ja olet aidosti vastaanottavainen sille, mikä on. Epätoivoa aiheuttavat vahvat uskomukset, joita sinulla oli siitä, mitä elämässäsi pitäisi tapahtua. Kun todellisuus ei enää vastaakaan näitä uskomuksia, joudut pettymään ja vaivut jossakin vaiheessa jopa toivottomuuteen. Jos kuitenkin luovut vahvoista odotuksista ja uskallat olla avoin uudelle, sinun ei tarvitse päätyä epätoivon partaalle ennen kuin pääset taas kosketuksiin sielusi kanssa. Voit tyyntyä, tulla vastaanottavaiseksi ja avoimeksi sille, mitä se sinulle kertoo, eikä sinun tarvitse ensiksi pettyä. Niin kauan kuin tiedät tarkkaan, mitä haluat, sinä usein rajoitat niitä mahdollisuuksia, joita sinulla on energiatasolla tarjolla. Siinä uudessa todellisuudessa, jota olet etsimässä, olipa se työ tai suhde tai parempi terveys, on monia sinulle tuntemattomia elementtejä. Usein ajattelet, että se, mitä toivot, on jotakin, jonka tiedät. Mukava työ, rakastava kumppani, heijastettuna tulevaisuuteen. Mutta ei se niin mene. Mitä todella olet tekemässä luodessasi uutta todellisuutta, menee sinun omien psykologisten rajojesi ulkopuolelle. Etkä voi tietää nyt, mitä noiden rajojen takana on. Voit tuntea hyvin selvästi, että siellä on jotakin hyvin toivottavaa, mutta sinun ei tarvitse kaventaa sitä keskittymällä siihen tai visualisoimalla sitä. Voit yksinkertaisesti odottaa sitä avoimena ja uteliaana. Todellakin, luodaksesi eniten haluamasi todellisuuden itsellesi, itsesi hyväksyminen on paljon tärkeämpää kuin ajatustesi tai tahtosi kohdentaminen. Et voi luoda jotakin sellaista, mitä et ole. Saatat toistella mantroja 1000 kertaa ja luoda mielessäsi paljon myönteisiä mielikuvia, mutta niin kauan kuin ne eivät heijasta, mitä aidosti tunnet, esimerkiksi kiukkua, masennusta, levottomuutta, ne eivät luo mitään muuta kuin sekannusta ja epäilyä. Yritän niin kovasti, mutta mitään ei tapahdu. Itsensä hyväksyminen on eräs rakkauden muoto. Rakkaus on elämäsi myönteisten muutosten suurin magneetti. Jos rakastat itseäsi ja hyväksyt itsesi sellaisena kuin olet,
tahtosi vetää puoleensa olosuhteita ja ihmisiä, jotka heijastavat sinun rakkautta itseesi. Niin yksinkertaista se on. Tunne oma energiasi, kaikki tunteesi. Tunne, kuinka kaunis ja vilpitön olet juuri nyt, kaikissa ponnisteluissasi ja suruissasi. Sinä olet kaunis, kaikki ne niin sanottuine virheellisyyksinesi ja vikoinesi. Ja tämän tajuaminen on ainoa, mitä tarvitaan. Hyväksy itsesi, ota rennosti, katsele monia vikojasi vaikka huumorin avulla. Täydellisyyshän ei ole mikään vaihtoehto, se on vain illuusio. Todellisuutesi luominen sydämestä käsin tarkoittaa oman valosi tunnustamista tässä ja nyt. Tunnustamalla sen, tulemalla siitä tietoiseksi, sinä kylvät siemenen, joka kasvaa ja muotoutuu fyysiselle tasolle. Kun Jumala loi teidät yksilöllisiksi sieluiksi, hän ei käyttänyt tahtoaan. Hän oli yksinkertaisesti oma itsensä ja jossakin vaiheessa tunsi, että siellä jossakin oli jotakin tutkimisen arvoista. Hän ei tiennyt tarkkaan, mitä se oli, mutta se sai hänet tuntemaan vähän kuin olisi rakastumassa. Ja hän oletti ilman muuta olevansa riittävän arvokas kokemaan tätä uutta ja kutsuvaa todellisuutta. Hän oli myös vähän rakastunut itseensä. Ja niin teistä muodostui yksilöllisiä sieluja ja Jumala alkoi kokemaan elämää teidän kauttanne. Kuinka tämä kaikki tapahtui, luomisprosessin yksityiskohdat, siitä Jumala ei todellakaan välittänyt. Hän vain rakasti itseään ja oli avoin muuttumaan. Nämä ovat tosiaankin ainoat tarvittavat elementit, jotta voit luoda oman täydellisen todellisuutesi. Itsesi rakastaminen ja halukkuus uskaltautua uuteen. Sopeutuminen sydämestä elämiseen. Sydämestä luominen on vahvempaa ja vaatii vähemmän ponnistusta kuin egosta luominen. Sinun ei tarvitse välittää yksityiskohdista. Sinun on vain oltava avoin kaikelle, sekä sisäisesti että ulkoisesti. Tästä avoimuudesta käsin saatat aina välillä tuntea tiettyä vetoa. Saatat tuntea vetoa tiettyjen asioiden suuntaan. Tämä veto on itse asiassa sydämesi hiljainen kuiskaus, se on sinun intuitiosi. Kun toimit intuitiosta käsin, sinua vedetään eikä työnnetä. Et toimi ennen kuin tunnet sisäisesti, että on tarkoituksenmukaista toimia. Koska olet niin tottunut työntämiseen, toisin sanoen käyttämään tahtoasi asioiden luomiseen, energiatason vaihdos ekosta sydämeen on sinulle melko haastavaa. Vaihto vaatii valtavaa hidastamista. Jotta todella pääsisit kosketuksiin intuitiovirran kanssa, sinun on tietoisesti yritettävä olla tekemättä, antaa kaiken olla. Se on päinvastoin kuin mitä sinulle on opetettu ja mihin olet tottunut. Sinulla on kovasti tapana perustaa toimesi ajatteluun ja tahdon voimaan. Annat ajattelun määrätä tavoitteesi ja käytä tahtoasi niiden toteuttamiseen. Se on aivan päinvastoin kuin sydänkeskeinen luominen. Kun elät sydämestä käsin, sinä kuuntelet sydäntäsi ja toimit sitten sen mukaisesti. Sinä et ajattele, sinä kuuntelet valppaasti ja avoimesti tiedostain, mitä sydämesi sinulle kertoo. Sydän puhuu tunteiden eikä mielen välityksellä.
Sydämen ääni on parhaiten kuultavissa, kun olet hiljaa, rentoutunut ja maadoittunut. Sydän näyttää juuri nyt sinulle tien rakastavimpaan ja riemukkaimpaan todellisuuteen. Sen kuiskaukset ja ehdotukset eivät perustu rationaaliseen ajatteluun. Voit tunnistaa sydämen äänen siinä olevasta keveydestä ja ilon sävelestä. Keveys on siinä, että sydän ei tyrkytä, sen ehdotuksiin ei liity ehtoja. Sinun sydän itsesi ei ole kytkeytynyt päätöksiisi ja se rakastaa sinua, teitpä mitä tahansa. Sydämestä rakastaminen ei tarkoita, että sinusta tulee passiivinen tai että olet kuin horroksessa. Vaatii paljon voimaa antaa asioiden olla, nimeämättä niitä oikeiksi tai vääriksi, työntämättä niitä toiseen suuntaan enemmän kuin toiseen. Vaatii voimaa olla kokonaan läsnä, kohdata kaikki mitä eteen tulee ja ainoastaan katsella sitä. Saata tuntea itsesi tyhjäksi tai masentuneeksi tai hermostuneeksi, mutta et yritä ajaa näitä asioita pois. Sinä vain ympäröit ne tietoisuudellasi. Sinä et käsitä oman tietoisuutesi aitoa voimaa. Tietoisuutesi on tehty valosta. Kun pidät tietoisuudessasi jotakin, se muuttuu tämän takia. Tietoisuutesi on parantava voima, jos et sido sitä ajattelullasi ja tekemisen mieltymykselläsi. Elämäsi on täynnä mielen ja tahdon diktatuuria, ajattelun ja tekemisen johtoasemaa. Huomaa, että sekä mieli että tahto toimivat yleisillä säännöillä. Johdonmukaiseen ajatteluun liittyy yleissääntöjä, jotka ovat logiikan sääntöjä. On olemassa yleisiä strategioita ajatuksen saamiseksi aineeksi. Ne ovat niin sanottuja projektin hallinnan sääntöjä. Mutta ne ovat kaikki yleisiä opinkappaleita. Yleisillä ohjeilla ja säännöillä on aina mekaaninen komponentti. Ne ovat sovellettavissa kaikkiin tai useimpiin yksittäistapauksiin, muuten niistä ei olisi paljoakaan hyötyä. Intuitio taas toimii hyvin eri tavalla. Intuitio on aina räätälöity yhdelle ihmiselle yhteen tiettyyn hetkeen. Se on erittäin individualistinen. Siksi siihen ei voida kohdistaa rationaalista analyysiä tai yleisiä sääntöjä. Sen vuoksi oman intuitiosi mukaan eläminen ja toimiminen vaatii suurta luottamusta, sillä valintasi perustuvat puhtaasti siihen, minkä sinä tunnet olevan oikein, eikä siihen, mikä toisten ihmisten sääntöjen mukaan on oikein. Sydämestä käsin eläminen vaatii sinua irrottautumaan mielen ja tahdonvoiman ylikäytöstä. Se myös haastaa sinut aidosti luottamaan itseesi. Vie aikaa oppia kuuntelemaan sydäntään ja luottamaan sen viesteihin ja toimimaan niiden mukaan. Mutta mitä enemmän näin teet, sitä enemmän ymmärrät, että ainoastaan luovuttamalla murheesi ja epäilysi sydämesi viisaudelle löydät sisäisen rauhan. Kun etenet tällä polulla ja saavut ekosta sydämeen muunnosvaiheen kolmanteen kohtaan, löydät ensimmäistä kertaa sisäisen rauhan. Tajuat, että halu kontrolloida todellisuutta ajattelemalla ja tahtomalla tekee sinut levottomaksi ja hermostuneeksi. Kun irrottaudut kontrollista, sallit elämäntaian avautua.
Kaikki, mitä sinun tarvitsee tehdä, on kuunnella. Olla valppaana, mitä elämässäsi tapahtuu, millaisia tunteesi ovat toisia ihmisiä kohtaan, mitä unelmasi ja toiveesi ovat. Kun olet valppaana, mitä sisälläsi on tapahtumassa, todellisuus antaa sinulle kaiken tarvitsemasi tiedon toimijaksesi tarkoituksenmukaisesti. Saatat esimerkiksi tiedostaa sydämessäsi olevan toiveen rakkaussuhteesta, jossa kommunikoit aidosti toisen kanssa. Jos vain huomioit ja hyväksyt tämän kaipuun yrittämättä tehdä mitään sen hyväksi, tulet hämmästymään, kuinka maailmankaikkeus vastaa siihen. Kun et vedä mitään johtopäätöksiä, vaan ainoastaan pidät kaipausta tietoisuutesi valossa, kutsusi kuullaan ja siihen vastataan. Siihen saattaa kulua pitempi aika kuin otaksut, sillä on tapahduttava energiasiirtoja ennen kuin tietyt kaipaukset voidaan täyttää. Mutta sinä olet mestari, oman energiatason todellisuutesi luoja. Jos luot sitä pelosta, todellisuus vastaa sen mukaisesti. Jos luot sitä uskosta ja antautumisesta, saat kaiken mitä toivot ja enemmänkin.